kato nyt meitä, no miten? Heidän FaceTimea tue sun koloneja, vanhat valokuvat on poistettu. Sun hammasarjaa pois heitetty, laukut on pakattu ja möyssästä poistuttu. Kumpikin osapuoli hieman pettynyt, enkä taju miten näin jäädyttiin. Ajattele vaikka me hävittiin, sale vielä tavataan joku päivä ja ehkä vielä palataan niinku sanoi Anna. Mutta nyt mä oon poikamien kotona, enkä pidä enää sitä bestia voittona. Muistelen juttuja, mieli tappio niellä on pirun vaikee. Enkä mä tiedä miten tähän päädyttiin, miksi toisistamme päästettiin. Se on ohi nyt, tää juttu päättynyt. Se on ohi nyt. Vaikka kumpikin tais laittaa viestiä, kato kun suhde on luottanut täyspässiin. Eikä ole näkynyt valkoista pyörää, tää on ohi, pitää vaan myöntää. Kuuntelen nyt sulle kuiskaan, en mä enää tunne niin. Jos sul on taas mulle aikaa, luuletko, et joskus palattaisin?